niin. Miltä susta näytti nolla? No siis se toimi silleen, kun se kotonakin siis, toimii. Joo. Ei tullut siis suuria yllätyksiä vai? Siis se vähän kun se tuli se rämiä, kun se ei niinku muista mun mielestä niinku arjessa, niin se joo ei jää niinku himaa, mutta siinä se selvästi mun mielestä, tai ainakin se tuntuu, että se jäi kattelemaan sitä. Joo, no se, itse asiassa mä tahallani laskin sen tulee aika läheltä sen tynnyrin. Te ette ollut mennyt vielä kovin paljon sen tynnyrin ohi, kun mä jo näytin merkin, että nyt saa puottaa, koska joo mä tiesin, että malla ei niinku lennä seinään siitä hommasta. Okei, katsotaan mitä tämä meidän lomake. Se oli ehkä se kuitenkin se parasta suunnitusta. Kyllä. Minun sivu huomaa. Toimintakyky kaiken kaikkiaan mallalla on hyvä, plus 2. Sehän tekee kaikki asiat. Ja erikoiskokeena meillä on tässä kelkka ja sitten se pimeä huone tai hämärä huone. Ja hämärässä me ei ole oltu tänä viikonloppuna niin vähän aikaa keritty olla, kun me ei oikein niin kuin keritty edes kauheasti huomata, että which se meni jo, kun me koitettiin siellä pitää vähän mekkalaa silleen, että aiheuttaa häiriöitä. Niin, sehän oli sun luona siellä salaimana, sitä ei niin kuin arveluttanut yhtään. Ja se kiipesi jopa lopuksi sinne ikkunalaudalle kattelee, että olisiko täällä vielä jotain kiinnostavampaakin kuin tämä niin kuin, vai loppuuko sitä jo tähän. Ja samoin kelkalla, sehän toimi hienosti. Se antoi ensin vähän varoitusta siinä, että mitäs kummaa sieltä tulee. Sitten se rupesi katselemaan muualle, niin kuin, että ai oikeesti. Sitten se tuli sieltä. Terävyys. Plus 3 kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Terävyyden erikoiskoe on se seinä. Joo, siinä kävi jotakin. Joo, siinä kävi jotakin. Nimittäin, ootko sä tiennyt, että sun koira osaa kiivetä pystyseinää? Pystysuoraan seinää ylöspäin. Kyllä se pystysuoraan. Se lähti kipeille. Joo, se nimittäin kattoi oikealle ja kattoi vasemmalle ja se ei antanut periksi siinä se vaijerin. Sehän lähti ylöspäin. Okei. Okay. Mutta sitten kun se huomasi, että se ei pääse mihinkään, niin se oli tulossa päälle. Aivan tosissaan. Se oli niin kuin ihan, että nyt kuule, minua et kyllä rupee hakkaamaan. Ja näytti sen ihan tosissaan. Ja heti oli kaveria, kun mä heitin lisukkaan. Heti. Häntä heiluja. Naamaa nuoltiin. Puolustushalu. Se on myöskin plus 3 kohtuullinen ja hillitty. Se puolusti ihan tosissaan. Se kävi Jormalle näyttämässä monta kertaa, että älä sä tuu kuule ukko tähän. Sitten se meni sun taakse ja kun täältä vaan tulee ja tulee, niin uudestaan meni aina sanomaan sinne, että ei kannata, tää on mun mammani. Taisteluhalu plus 2 on kohtuullinen. Siis itse asiassa sehän taistelee kaikkia näitä rekkuloita vastaan, mitä me ollaan sille tuolla asetettu. Se taistelee kyllä. Joo. Ihan koko kropallaan ja kaikista mielestään ja halustaan ja sydämestään, mutta se leuoilla taistelu jää sillä hyvin vähän. Se on ollut joo, kyllä. Ja se on siltä osin synnynnäinen asia, että sitä voi yrittää nostattaa, mutta aina se ei kaikilla edes nouse. Että siihen se ei lähtenyt, siihen leukojen käyttöön. Hermorakenne. No, se on plus 1 hermot. Se on hieman rauhaton kuitenkin. Sillä on niin paljon näitä kaikkia muita ominaisuuksia, että niitä hieman, no ei voi sanoa huonoja hermoja, ne on hyvät plus 1 hermot, mutta hieman sitä pientä rauhattomuutta se pystyy peittämään näillä kaikilla muilla hyvillä ominaisuuksilla. Onko se semmoinen vähän vilkuilija? Kyllä, vähän vilkuilija ja sitten niin kuin tässäkin, niin nyt kun ei mitään tekemistä, niin sen pitäisi vaan olla ja niin kuin Jorma aina sanoo, sydän lyö ja parta kasvaa. Mutta se on koko ajan tässä, että no niin, mitä sitten ja vähän tommonen. Okei, temperamentti. Se on puhtaan vilkas, plus 3. Se on puhtaan vilkas. Se on vilkas. Sen reaktiot nimittäin on puhtaan vilkkaan koiran. Se suuntaa huomionsa oikeaan paikkaan, oikeaan aikaan. Se on täysillä siinä mukana, aina mitä tapahtuu. Sen väistöt on myös puhtaan vilkkaan koiran väistöt. Se hyppää pois alta ja kääntyy suoraan kattoon, mikä hitti saa. Joo. Kovuus. No, onko tää sellaista pehmeä tää koira? No ei se ehkä hirveän pehmeä. Ei oo, se on kohtuullisen kova. Et varmaan koulutuksissakin saat sille ehkä sanoa ihan kovasti muutama. Joo, on sillä aika paljon semmoista ohjaa ja pehmeyttä toisaalta. Joo, se tunnustaa sut laumanjohtajaksi ihan selvästi. Eikä sen. Joo, joo. Kyllä. Sitten se on hyvän tahtoinen luoksepäästävä ja avoin, plus 3. Se on myöskin laukausvarma. Ja miinuksiahan täällä ei ole missään ja plussaa on 205.